4 euroa. 6 euroa. 8 euroa. Ja pelivarokset ovat täynnä 10 euroa. Nyt jänskettämään. 40-80 senttiä tulee. Tuplaus väärin. Saman tien. 7 euroa pelivaroksissa. Ja siellä 2 euroa. Tuplaus oikein puoliksi. 4 euron voitto. No niin, ja sieltä lähtee kruuna. Ja homma kusee. Homma kusee on täynnys. 10 euroa pelattavan. 9. 80 senttiä. Klaava. Kruuna. Kruuna. Klaava. Se on kruunasta. 9,60. Oi, 2,40. Ja kruuna tulee sieltä, tai ei. No, nyt ainakin veikataan kruunaa ensi kerran. Sieltä tulee 20 ja kruunalla lähtee. Kruuna. Siinä se lähtee taas. Niin lähtee. Kruuna. Kruuna, kruuna. Kruuna. Ei, homma alkaa kusemaan. Paitsi että kruuna ratkaisee peliin. Se. Ei se enää voi. Nyt se on kruuna. Nyt kruuna. Sen jälkeen 6 klaavaa putkeen alkaa vituttamaan. Ja 8 euroa ylös. Nyt olisi ollut se kruunan pari. Nyt tulee joku 40 senttiä ja homma kusee. Kyllä. Olisi mennyt se oikein. No niin, nyt kruuna. Olis mennyt oikeassa. Ja äsken 8 euroa olisi mennyt oikein. Pelaajan oma ilme on tämä. Ja siellä olisi klaava. Nyt otat kruuna, kruuna, klaava. Kruuna, kruuna, klaava. Noin, kruuna. Klaava. Ei. Klaava lenttää. Noin, nyt se on seuraavaksi klaava. Tuntuu silleen, että 5,60 on pelivaros. 4,60. Siellä on 40 senttiä ja se on klaava. Ylös. Ei, 40. Se on näin. Eikö meni tässä? No joo. Klaava, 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 klaava. Ota riski. Nyt vituttaa aivan törkeästi. 10 euroa väärin. Pelaaja itkee, mutta ei se haittaa. 10 euroa meni väärin. Näin. Ja siellä härnää nuo 10 kupiot vieläkin. Pelaaja voittaa euro 60. Tuplaa senkin vielä vittu kyllä ihan vaan. Oho. Peli pysyy käynnissä. Ei pysy sitä käynnissä. Minä tuplasin hänen oikein noin 12 euroon. Ja... Perkele. 9,80. Ota klaava. No ei vittu. Kumpo tää vaikka? Siinä on tullut 30 paikka. Nätisti jos voit tulla, mutta kun ei. Siellä on 6,80 enää jäljellä. Niin. Nyt. 10 uudestaan ja 10 menee oikein nyt ylös. Ja siellä näkyy voitto. 26,80. Upsis. Väärä voitto, no ihan sama. Kiitän veteen. Hermojen raastamaa. Paskaa. 17,80. Ja 23,80.